Vielä sulla on seinä vitä tommosia näköisiä. Ei näin, no niin. Nauhoitukset on päällä ja sitten mennään peliin. Epe, jos ajaisin, eikö jo partnerin saisi. Yhteistyö pelinne alkaa. Odota. FX tiede kumppanisi. Jos nyt vittu toimis kaikki. Vähän oli ongelmia nauhoitusten kanssa. Mutta jos nyt tän toimisi vähän paremmin. Welcome to the Computer Intelligence Training and Enrichment Center Human Test Subject Research Center. You have unlocked all available courses. Yes. It isn't even a test. On taas ilmeisesti äänen kanssa jotain ongelmia, miksi meillä ei toimi puheyhteys. Noni, kuuluuko? No, nyt rupes kuuluu. Ei mullakaan vissiin ei kuulunut äsken maini. Joo, ei. Se näköjään menee automaattisesti tuolta optionsesta asettaa sen enable vai sen disable. Sen nyt ehkä saattaa johtua ihan siitäkin, kun meillä oli se Steamin voice chatti tai jotain. En mä tiedä. Jos me päästään tänne. No, ei vaan mitään. Jos me päästään nyt tonne kolmoselle. Jaa. Joo, Glade sanoi, että tää ei ollu edes testi. Oikein niin feilattis. Ei! Ei! Mä menin väärään. Ei tänne. Ei tahda tänne. Neloseen on vähän helppo mennä. Päh? Neloseen on helppo mennä. Eiku tää oli... Niin, tai silta. No luulisin, että mun pitää vissiin tuolta niinku hypätä tohon... Niin. Tähän. Noni. Joo. Mä voin tehdä sulle portaalin vaikka tänne. No. Tai mä oon päästy. Yeah. This course was created and then abandoned by humans. They tend to do that. Create something wonderful and then abandon it. Do you know why they abandoned this course? Too deadly. Yep, sinne yksi ja pystyy luoda noita siltoja tai tohon ylös yksi. Eikö ei se ole... Hetkonen. Olis tää jotain, että me päästään... Mitä vittua? Eikö niin sieltä kautta, joo. Niin. Nää oli nää sillat on tosi vaikeet ihan oikeesti, koska... Näissä me tiputaan monta kertaa, kun että ne meniä vielä. Olisiko pois? Ja nyt mun pitää sitten tehdä... Niin. Tuolta ulos. Sitten. Tää eka nyt oli ihan helpompi. Ei nyt se vähän metka. Nee. You're going to hurt yourself doing that and then I will be ecstatic.
Naurat sille päin naama. Hälleen. Mä tykkään, että on tällä kameralla. Okei, okay, mitä tuo? Tonne jonnekin. Tuolla on. Yks. Oh! Naamara. Ne. Aha. Eikö toho ei saakkaan? Hyppää me uudestaan. Me siihen. Hyppää siitä. Ah, katso se on. Okei. Okay. Ah, se. Sit sä voit tehdä tonne just sinne, joo. Niin sun pitäis sit jatkaa sitä. Mitä helvetys tänne napille? Eiku meet vaan sieltä mun portaalista sit tivut sinne napille. Vaan katso se on. Ai. En mä pääse. No, laita sit oma portaalis tohon. Sillä et sä pääsit tippumaan siitä. Ah, joo. Noin. Au. Oi vittu! Nää. Perkele. Au. Niin, ei pitäisikö mun vähän siirtää. Nyt sä lähti se portaali myös sit taas, kun sä menit tonne. Nyt sä saat sitä sentään painettua, että se tuli toi. Kuula. Niin sitten. Täytyis varmaan saat tonne ylös. Nyt sun täytyy taas ottaa vähäksi aikaa pois toi portaali. Tai toinen. Ilmeisestä. Tässä oli jotenkin vaikee. Tässä oli... Ootas nyt. Tehdä silleen, että mä laitan tonne ylös. Sitten... sä teet, kun mä... Kato, kun mä en, nyt ei saa mennä sen kuulan kanssa just sinne ylös. Niin. Tai muuten se hävii. No. Niin mun pitää tehdä tollanen stopperi tohon ja sitten... Ah, okei. Okay. Kun mä hyppään, kun mä hyppään tosta laitan, niin... Laitas... Mennä nyt. Siis tonne laitat yhden portaalin. Tonne päähän. Vai noin korkealle? Siis vaan tonne päähän, et sä pystyt jatkaa sieltä. Ja sitten just noin, mut sit nyt siirrä se portaali ja kaksi keltainen Pekka siitä. No. Sit laitetaan alas, kun mä... Noin. Hyvä. Ja... Sit vaan... Hyppäät. Have you worked out the one good trait humans have yet? Let me give you a clue. It's the one thing you can't do. Mhm. Mikä? No. Mikä se on? Jäi nyt kesken. Mä. It's the one thing you can't do. Have sex? Mitä? Me. Niin varmaan. I thought going back to these old tests would satisfy me. But try as you might to fail this next test, I still won't be satisfied. Siihen vai hankkimaan. No. Mun pitää varmaan... En nyt hetkinen, mä pystyn jatkaa tota. Mitäs tää pitää tehdä? Siis sun täytyy luoda nyt tonne. Niin, ja sitten sun täytyy niinku... Eikö sun täytyy nyt vetää se sininen tohon, missä mulla on keltainen. Just noin. Joo joo, okei. Okay. Sitten, niin sit sä luot sinne. Mm. Ja sitten tuot takas ja... Sitten vedät punaisen siihen. Aika häreä. Sun täytyy viedä nyt tonne ylös. Tai ei. Noin ja... Ah, no joo. Vai pitääks tää painaa jotain nappia? Ei varmaan. No se on oikein suora. The humans closed this test because they said it was too deadly. I thought they would have moved it into the testing track hall of fame for that. Not let it deteriorate. Vähän on paskana tää paikka. Ne. One of my best tests and they let plants grow here. Can you believe this? You can't test plants. They just sit there, never showing pain nor fear. No niin. It isn't science. Aika hyvä. Aha. Lämpi.
Messä tosta hakemaan se sieltä. Mene sinne siitä. Mä tiputan. Sitten tuu takaisin. Tai mä aika uskon, että sun kannattaa jäädä sinne se iso. Jos mä teen uuden... Ootas nyt. Koska se tehdään... Mitä vittää? Mut hetkinen, ei tosta yllätä tonne. Eikö sun täytyy ottaa nyt tää pallo? Mun täytyy tehdä toinen. Tai kato ku tuolla nyt. Ois nyt... Niin joo. Joo, siihen ja sinne. Vaikka tohon ja... Vettä takpäin. Tonne. Aja siihen saa. Joo, kun näki itsensä tuoltoin menevän tuoltoin. Vähän mindfucki. Yes, let's all laugh. Ei yhtään huumorintajua. Ai ai. Mitä on tässä? Mitäs? Musta, että sun täytyy ottaa tohon no. Vaan. Ai jaa. Mut hetkinen. Niin. Oon, että mun täytyy tulla kans sinne. Ah, fuck! No. Oh, fuck! Se on sit jo! Tässä onkin parhaat lähteä keksikolla. On sit, siis otetaan no. Semmoseks. Noin. Ei mut hetkinen, mitäs mä... Noin. Lai... No. Nyt sä pitäis. Laita se siihen alemmas. Että mä saan sen oman portaalin tohon ja... Joku ei, älä mene vielä. No. Niin se menee tulee höyryksi. Mun pitää mennä tonne... Mun, niin, mun pitää mennä tonne toiselle puolelle laittaa sen muuten me tiputaan veteen. Noin. Nyt sä voit mennä jo siitä. Sitten... Sun täytyy nyt vaihtaa liila niin liila tohon. Ei... Hemmetti, mitä väärä. Eikö mä laitan liilan? Laitat vai? Mitä? Siis miten... Ne on... Siis mites tää nyt menee? Pam. Uudestaan. Pam. Oikahan mä... Pam. No nyt mun pitää mennä vielä taas tänne, että mä laitan sen silleen oikein. Noin. Mä menen tästä. Ota nyt. Nyt pitää niinku ihan oikeesti miettiä. Siis kyllähän jos sä... Siis tää tuolta punaisesta, niin... Nyt sun täytyy ottaa sininen. Siis toi... Kato ku liila... Hei. Miten se voi... Vittua. Miten se ton mun katkaisee? Häh? Ol... What the fuck? Laita se nyt ihan... Laita se mahdollisimman alas sit tohon. Kato, kun se, jos se vahingossa teki uuden, niinku sen päälle. Ymmärrätkö, että se sun joo, punainen katosi niin, siitä yhtäkkiä, niin, kun niin. Mä tein portaali vahingossa sen päälle jotenkin. Niin, nyt mun täytyy laittaa toi, sitten siis toi. Ja sitten mä teen, kumpi se nyt on? Se sininen. Ei se olekaan. Nyt on violetin. Sininen tohon. Violetti tonne, sit kävellään sieltä sinisestä. Joo. Ja taas, oh mindfuck. Ne. Excellent work. If you were human, you would want a reward for completing this test. A reward for testing. At least the plants didn't want a reward. I created this test to let the humans feel good about themselves. It is extremely easy. Just follow the arrows. I'm sorry. The arrows seem to have rusted off. Good luck. Joo, aika.
vähän science drinkkejä tarviin. Pajaks saa ajatella. For science. Olisiko mun tehdä siihen? Kato joo. Niin sitten. Sitten jos sä menet sieltä mun portaalista ja... Mihin sieltä pääsee? Mä oon nyt täällä ihan ylhäällä. Venas hetki. Tehdään toisinpäin, että sä laitat mulle portaalit. Sä pystyt laittaa sieltä. Laitat vaikea aika, sit mä yppään ja sit laitat sinne. Näin. Laitat sinne. Se on tällä. Täällä vielä. Nyt. Noin. Niin, mitäs me sitten tonne päästä? Tuolta saa jonkun, jos sä laitat tonne yhden. Kumpi sen pitää laittaa sinne? Joo. Punainen. Joo. Uii, liukun mekin. Oh yeah. We will get cake. Mä nauran aina kameran. The thought of you stopping there. Okay. Mitäs sit täällä? Aha. Mä laitan se punainen jonkin tähän. Mitenköhän tää nyt meni? Mä en mitään aivoa. Mitkä mä saan käyttää nyt punaista? Laites... Niin, sä saat käyttää. Laites vaikka tohon se. Niin kun siellä jo... Mun pitää saada nyt... Joo. Tää laites tonne se oikeestaan. Mun pitää saada niinku johonkin mistä mä saan. Eikö pitkä pei siitäkään saa. Laita sen takas johonkin tohon. Siis mun pitää saada oma portaali kans silleen. Tänne saa. Niin joo. Onks se joku? Niin ei siellä oo mitään mihin se. Mä en tostakaan saa. No oota. No. Vaikka sinne niin. Mihin mun sit täytyy laittaa? What the fuck? Liian korkealla. No mitä vittu, pääsinhän minäkin sinne. Miten mä pääsin sinne? Ja mä en saa sitä alemmaks. Mitä? Ehkä mä laitan sit tota ylemmäks. Sit se laskee tota vähän. Tota noin. Tuolla alhaalla joku tollanen. Mä katsin joo. Mut miks tuolla on sit noita? Niin vittu, siis mä pitää avata ne ovelle päästä nyt jotenkin, mutta... Tossa on sit toi... Niin sun pitää ottaa muuten sinne. Laita tohon noin, tonne. Joo, tehäs. Joo, mut kun sun pitää olla siellä valmiina. Oppa siellä. Siis miks mä tonne ihan... Ootas nyt. What? Oota. Pysyt siinä, niin pysyt sen yläpuolella tänne. Joo. Ja toi yläpuolella. Niin sit mä teen sulle tollasen ja tällasen. Okei. Okay. Niin sitten oliks mulla ollut siellä tohon. Kumpi väri? Eikö joo? Siis ihan sama, sä voit tehdä sinne vaan, että mä pääsen sinne. Mä naulan sille päin naamaa, koska nää on niin helppoja. Mä haluan tietää, mitä sä ajattelet. No, mitä sä sanot? Ei sanonut mitään. Yeah. No ei jää. Yritin halata, niin sitä oli. No ei jää. Ei onnistunut. Too far.
For this next test, the humans originally requested helmets to avoid brain injuries. I ran the numbers. Making the goo deadly was more cost effective. Täytyy sanoa, että noi latausdemot on niinku pirun makeita, kun siinä näytetään niitä speksejä kyllä näistä. Ne on, kun ne purkaa ja kasaa ja... Aha, tossa on, joo. Mites, hyppää täältä? Ai, ei, onnistu. Laita vähän sivummalle. Eiku hetkinen. Laita vähän tohon sivummalle. Siis tästä voi kuitenkin varmaan hypätä sinne, mutta se pitää olla vaan... No. Silleen, että sä pääst... Oi. Noni. Sit laitat sinne vaan ja... Ois nyt... Laitan tohon. Ja... Niinku helvetti. Eihän toi nyt varmaan auta mitään. Ei. Ota mä kokeilen. Eiku, joo, ei se ole. Ei sit tossa semmoista vauhtia. Ei, mutta oliks siellä mitään, mihin siis mä voisin ampua sen sillä? Ei kai. Ootas hetki. Ei vampas. Siis tuota ampua punaisen portaalin täältä. Mä et eka hyppää tosta. Sitten ammut sen sinne. Noin. Mites mä nyt pääsen sinne? Mun täytyy tehdä sama. Au. Oota, mä teen nyt te... Hyppää uudestaan. Eiku vittu, sori liian eiks? Sano! Noni. Vittu, miksi mä en tajunnut käyttää tapia, mä sinne paljon helpompi. Nee. On sitten. Tohon noin. Joo. Yeah. Lisää jätettä. Dips. Tää? Lisää jätettä tai mitä lietoja onkaan. No. Tää oli tosi vaikea. Mä en tiedä miten me saatiin tää sen yhden kaverin kanssa tehtyä, mutta tää menee ihan tsekällä sitten, jos menee. Tai nyt ehkä... Tää on ihan vitu vaikea oikeesti. No mä teen nyt silleen, että mä menen. Se on ihan hyväkin. Niin. Mä menen nyt tästä. Okei. Mut sitten mitä se saat sieltä tehtyä? Sun pitää varmaan ottaa sieltä eka toi silta kans itelles. Sit laittaa se tohon alas. Ai siihen? Sinne. Niin, mä pääsen tähän. Laitan tohon. Olas nyt. Ja mun mielestä sunkin pitää... Eiku sunkin pitää... Mun mielestä sunkin pitäis tulla nyt tänne. Kö? No voi persi.